Moi! Mun nimi on Sari ja työskentelen Väestöliitossa seksuaalineuvojana ja seksuaalikasvattajana. Tämä verkkoluento on aiheesta kostoporno. Ja kuinka olisi hyvä toimia, jos joku levittää sinusta intiimiä kuvia tai videoita. Toki on tosi tärkeää ylipäätänsä tunnistaa väkivaltainen käytös. Eli se, että me päästään ikään kuin niistä intiimeistä kuvista ja videoista siihen mahdolliseen kostopornoon, niin se tie ei välttämättä ole kauhean silleen yksioikoinen ja yksinkertainen. Mutta olisi tosi tärkeää tiedostaa se, että okei, että jos mä haluan lähettää itsestäni intiimejä kuvia tai videota, niin miksi mä teen sen? Mutta jos joku on sitä mieltä, että hei, että jos sä et lähetä itsestäsi tämmöisiä vähäpukeisia tai intiimejä kuvia tai videoita, niin sitten sä et rakasta mua. Niin se on jo henkistä väkivaltaa. Tai jos joku esimerkiksi uhkailee sua, että no jos sä et lähetä sitä materiaalia, niin mä ehkä teen sulle tai itselleni jotain. Se on jo kiristämistä. Tai että jos joku esimerkiksi ei niin kuin jätä sua rauhaan periaatteessa, että hän vaikka, teillä on tosi kiva tuttavuus, tai vaikka jo suhde, ja toinen vaan koko ajan painostaa sua lähettämään vaikka nudeja tai jotain muuta. Sun mielestä esimerkiksi semmoista kuvamateriaalia, joka on sun mielestä intiimiä, niin sekään ei ole ehkä ihan niin kuin fine. Koska sä et ole velkaa kellekään, nudeja, video tai mitään muutakaan materiaalia. Ja se on asia, mistä saa ja pystyy kertomaan sille toiselle ja sanoa, että hei, tämä homma ei ole mua varten ja mä en halua. Ja sen toisen ihmisen pitäisi sitten niinku ymmärtää se ja kunnioittaa sitä sun päätöstä ja sun periaatetta. Mutta jos sä olet lähettämässä näitä intiimejä kuvia tai videota jollekin, niin kannattaa pohtia joitakin asioita ennen sitä. Ihan pohtia sitä, että no, lähetänkö tämän materiaalin todellakin vapaasta tahdostani. Eli tiedän ikään kuin mitä olen tekemässä ja haluan tehdä tämän. Vai lähetänkö mä tämän materiaalin sen takia, että toivon, että se toinen ihminen ei jätä mua. Vai lähetänkö mä sen takia, että hän pysyisi jotenkin niin kuin tyytyväisenä ja hän pitäisi susta esimerkiksi vähän enemmän? Vai onko se myös tapa, millä sä jotenkin niin kuin pidät huolen siitä, että se ihminen jotenkin jättää sut myös rauhaa, että sä et jaksa enää kuulla sitä länkytystä? Vai pelkäätkö sä sitä, että jos sä et lähetä, niin mitä se toinen ihminen ajattelee susta? Saatko sä esimerkiksi kuulla haukkuja tai sanotaanko sulle jotenkin ilkeästi tai tympeesti, jos kerrot, että sä et halua lähettää esimerkiksi nudea tai muuta intiimiä materiaalia. Kunnioittavaan ja tasavertaiseen suhteeseen ei kuulu haukkumista, ei kuulu kiristämistä, ilkeilyä ja tasavertaisessa ihmissuhteessa kaikilla osapuolilla on aina mahdollisuus vaikuttaa siihen, että mitä he haluaa tehdä sen suhteen puitteissa ja mitä ei. Ja se sama oikeus kuuluu myös nakukuviin tai intiimeihin videokuviin. No, jos nyt käy niin, että vahinko on ikään kuin ehtinyt jo tapahtua, Eli joku on tehnyt rikoksen sua kohtaan, eli olet löytänyt itsestäsi materiaalia tuolla netissä. Ota yhteys poliisiin. Jos sä löydät itsestäsi kuvia tai videoita vaikka sosiaalisesta mediasta tai joltain keskustelufoorumeilta, ehkä pornosivuilta tai joltain nettisivuilta, ota kuvakaappaus, jossa myös näkyy se netin tai se myös sivuston nettiosoite. Ja jos on mahdollista, niin ota yhteyttä sivuston tai alustan ylläpitäjään ja vaadi näitä kuvia poistettavaksi.
Useimmat sivustot ja somekanavat poistaa näitä luvattavia materiaaleja, koska he tietävät, että se on luvatonta materiaalia, kun sinä otat heihin yhteyttä. Mutta on tosi tärkeää, että säilytät nämä kuvakaappaukset, koska taas poliisit esimerkiksi tarvitsee niitä. Ja myös Googlella on mahdollisuus poistaa esimerkiksi osa näistä materiaaleista. Niihin tarkemmat ohjeet saat tuolta meidän hyväkysymys.fi kautta Nuorten väestöliitto ja artikkelista Kostoporno. Koska ne ohjeet on vähän spesifimmät, niin kannattaa käydä lukemassa ne sieltä. Aina kun sä lähetät kuvia itsestäsi, olkoon ne sitten vähäpukeisia, erottisia tai ihan täysin nudeja, niin katso, että sun kuvissa ja materiaalissa ei näy tunnistettavia asioita sinusta, kuten esimerkiksi jos sulla on vaikka tosi iso tatuointi jossakin tai sulla on vaikka jotain tietyn tyyppistä hyvin tunnistettavaa asiaa itsessäsi, lävistyksiä jossain kohtaa tai muuta vastaavaa, niin koita olla sillä tavalla niissä materiaaleissa, että ne eivät näy ja ei ikinä omia kasvoja näkyville näissä nudeissa. Toki sä voit aina editoida ne tunnistettavat asiat myös pois tai blurrata ne esimerkiksi. Ja muista varmistaa puhelimen EXIF-tiedoista, että samaan aikaan kun jaat esimerkiksi näitä nudeja, varsinkin jos et tunne tätä henkilöä kovinkaan hyvin tai laisinkaan, että et jaa omaa sijaintiasi, koska silloin kerrot oman olinpaikkasi ja mahdollisesti asuinpaikkasi. No, milloin on ok lähettää itsestä nudekuvaa? Oikeastaan ainoastaan vain silloin, kun sä olet itse sitä mieltä, että sä haluat tehdä sen ja että sulta pyydetään sitä. Eli kirjaimellisesti niitä omia nudekuvia lähetetään semmoisille henkilöille, joiden kanssa on käyty tämä keskustelu ja saatu heiltä myös suostumus siihen, että on ok, että lähetän itsestäni tämmöisen esimerkiksi nudekuvan. Koska jos lähettää tämmöisiä intiimejä kuvia ilman sen toisen ihmisen tai toisten ihmisten suostumusta, niin se voi täyttää seksuaalisen ahdistelun tunnusmerkistön. No, mitä kaikkea näille nudeille voi tapahtua? No, niitähän voidaan siis toki levittää nettiin kavereille, kouluympäristöön tai yksityisiin WhatsApp-keskusteluihin tai ryhmiin. On myös ihmisiä, jotka kerää tämmöisiä nudekuvia, joten voi olla, että päädyt yhteen sellaiseen. Olet yksi hahmo hänen nudesaldossa. Niitä voidaan pitää omassa kännykässä esimerkiksi ihan niin kuin sooloseksi materiaalina. Tai niillä voidaan myös kiristää myöhemmin. Poliisin mukaan usein ne keissit, joissa on ollut jotain hämminkiä ja hässäkkää, kun puhutaan näistä kostopornoasioista, niin tilanne on ollut se, että on ollut suhde ja sitten siinä on sitten toinen lähtenyt ikään kuin kiristämään kuvilla toista. Joko niin, että älä jätä minua, tai sitten on haluttu vain satuttaa. Mitä kaikkea kostoporno oikein voi olla? No, se voi olla näiden intiimien kuvamateriaalien levittämistä muille, että tästä asiasta on millään tavalla sovittu. Näissä kuvamateriaalissa voi olla kahden tai useamman henkilön keskinäistä seksiä. Se voi olla kuvaa tai videokuvaa, missä on sooloseksiä, yksin tai yhdessä tehtyjä muunlaisia seksuaalisia tekoja tai alastomuutta tai paljaita sukuelimiä esimerkiksi tai rintoja tai muita kehon osia. Kostoporno on yksi seksuaaliväkivallan muoto. Ja sitä voi tapahtua ihan kelle vaan,
riippumatta siis esimerkiksi iästä, sukupuolesta tai seksuaalisesta suuntautumisesta. Kostoporno on asia, mikä tehdään hyvin tietoisesti, eli sitä ei tehdä silleen vahingossa. Eli jos henkilöä kuvataan salaa tai hänen vastoin tahtoa, niin se on laissa kiellettyä. Ja kostoporno ei ole vain kiusantekoa, vaan se on yksityiseksi tarkoitettujen seksivideoiden tai kuvien levittämistä ilman lupaa, ja sitä myös poliisi tutkii yksityiselämää loukkaavan tiedon levittämisenä tai kunnianloukkauksena. Ja jos kyseessä on esimerkiksi alaikäinen henkilö, niin kyseessä voi olla myös seksuaalinen hyväksikäyttö. Myös materiaalin levittäjä on vastuullinen näistä omista teoistaan. Yleensä levittäjä haluaa kostaa esimerkiksi eron, tai jos nämä välit on muutoin mennyt poikki, tai on ollut riitaa, niin kuin tuossa vähän aikaa sitten kerroinkin. Jossain tapauksista kostopornon levittäjät on kertonut halunneensa rehvastella muille esimerkiksi näillä seksikokemuksillaan tai näillä hahmoilla, joita he on ikään kuin, niin kuin kerännyt esimerkiksi sinne nudesaldoon. Ja kuvien tai videon jakamista voidaan siis käyttää myös uhkailu- ja kiristämisen välineenä, jolloin aina ehdottomasti kannattaa ottaa yhteyttä poliisiin. Ja näitä kuvia ja videoita voidaan levittää esimerkiksi näissä WhatsApp-keskusteluissa, pornosivuilla, peliyhteisöissä, nettisivuilla tai somessa. Kostoporno-uhreille materiaalin levittäminen on äärimmäisen nöyryyttävää ja todella loukkaavaa. Ja sen vaikutukset on vakavia, pitkäkestoisia ja traumaattisia. Hae apua ja tukea, jos itse olet kokenut jotain tällaista, sillä kostoporno uhriksi joutuminen loukkaa jokaisen seksuaalista itsemääräämisoikeutta ja se herättää tosi paljon erilaisia tunteita ja pelkoja. Usein nämä suurimmat pelot liittyy siihen, että läheiset tai ystävät tai perhe saa tietää, että tämmöistä materiaalia on nyt vuotanut nettiin ja saattaa tulla tosi vahvoja syyllisyyden tunteita ja et apua, miksi mä oon mennyt tekemään tämmöistä, että nyt mä oon mokannut. Mutta ihmiset välillä mokailee ja tekee asioita, joita ei periaatteessa ole vaan tiennyt, että näinkin voi tapahtua juuri sinulle. Ja se ei ole laitonta ja sä et ole tehnyt yhtään mitään väärää, koska se, joka on lähettänyt sitä materiaalia eteenpäin, hän on syyllistynyt rikokseen, et sinä. Onneksi apua ja tukea on mahdollista saada muun muassa poliisilta, rikosuhripäivystyksestä, seksuaaliväkivallan uhreista, naisten linjalta, nuorten exitistä ja meidän nuorten väestöliiton chat-palveluista. Käy tutustumassa meidän nettisivuihin ja löydät meidät myös Instagramista ja YouTubesta Nuorten Väestöliitto. Kiitos kun katsoit.